paljon kuin ihminen tekee elokuvan, mikä on vitun sairas, mut se on vittu hyvä jätkä. Kun mä teen vittu saman asian ilman saatanan kuvaa, niin mä oon jotenkin sairas. Hola, meikäläisen nimi on Jon Oloks ja tervetuloa uuteen videopariin. Tää video aina on lauantai vlog. Joo. Nyt on sitten 5 live tehty, niin kun mä lupasin teille illalla. Eilen illalla livessä, että mä teen 5 live tänään. Ja nyt tuli sitten tehtyä. Mä soitin kaverille, mutta se teki jotain muuta. Hommani ei kerinyt pitkään juttelen. Hän lupas soittaa myöhemmin, mutta mä en tiedä milloin myöhemmin se soittaa. Joo. Näin on. Nyt sitten on tehty live-hommat valmiiksi. Seuraava live tuleekin sitten illalla. Joo. 5 live ollaan striimattu 24 minuuttia sitten. Joo. Äsken tehtiin ensimmäinen päiväinen vlogituokio. Joo. Päätin nyt tehdä vaan biisin tänään ja mä olen jo muutama biisi tehnyt jo. Joo. Pari lisää joulubiisiä mä tein ja feel it. Joo. Seuraava viikon perjantaina tulee taas uusi biisi tonne Timanttikuutiolle. Timanttikuutiolle tulee taas uusi biisi seuraava viikon perjantaina. Mä en vaan muista mikä biisi se on. No, eiköhän se aikana sitten selvi. Joo. Huomenna taas sitten loppuu toi tämän vuoden mood kausi. Et noin. Joo.
Presidentti Niinistön sairaalatauti. Mikä sairaalatutkimuksissa koronaoireiden vuoksi? Tasavallan presidentti Sauli Niinistö. Mä luulen, että noin. Sauli oli Suomen presidentti eikä tasavallan. Joo. Mutta nämä video taitaa olla nyt tässä. Suosittelen. Moro. Ira kanavani, Ira kanavani.